Viitsikö sen katsoa? Okei, tänään. Siitä. Oi, että tää on hirveän kovalla. Ja siis tänään mä et tullut Jespalla pitkään aikaa videota. Nyt häkättiin sen takia mulla on Jespa GT:kin. Mut häkättiin, mutta ei ollut mikään kauhean kiva juttu. Että mut häkättiin. No. Kyllä sitten päivällä jos häkätään. Joten ajattelin tehdä niin, että niin mä teen uutta kanavaa. Elikkä mä en vielä tehnyt sitä, mutta mä teen sitä vielä ilmoitusvideon, joten tän jälkeen tulee vain yksi video tämän videon jälkeen. Ja mä lopetin kerran Growtopien ja tein alusta, mutta mä haluan tietysti pyörittää ne. Okei. Sois moikka!